Hyvä Timo. Anna vaan viiä. Tulee vielä monta kertaa lähellä. Joo, eikö se jalkani? On jalankala ainakin. Nuija. Mitä? Nuija. Se on täällä. Otas vielä. Joten vetäistä tuonne toiselle puolelle sitä toista kautta. On hyvä kala. Otetaan tälle puolelle. Tästä yli siitä, moottori yli. Tässä on toisittain. Minä pikkuhiljaa käännän tätä vielä. Ja vähän käännetään ihan ympäri. Sitten kokaan tonne toiseen suuntaan. No. Hyvä. Saat se tuonne. Vittu tuokin jäi. Tuohon kiinni. On se siellä. On siellä. Anna vaan viranomainen. Ei se enää. Ei varmaan lähden. Vittu! On se siinä. Ai helvetti. Tuo siima vetäisit sieltä. Huhhuh. No niin mennään. Tästä ei koe. Ai. Huhhuh. On se makia kala. No. Että ei oo perhot enää meillä uija minusta tuntuu. Tää on jo. Mennäänkö otuspaikalle? Ei, vaan mennään meidän rantaan. Ei, otetaan muuta. Minkä? Ei muuten kaatunut vene. On ne vaatut kovia. Ai. Paljon kello? Vartin yli 2. Tähän puntari. Ai. Mihinkä kiloa se pitäisi olla? 8. 9 kiloa.
9 kiloa. 9 kiloa, Timo. Ai. Mene alle, mene. Vittu, tää on muuten iso. Helvetti. Joo. Isompi onko se meidän ensimmäinen? Rai tästä. Hirvee kala. Yes. Otapa kaikki palikat ja kaikki valmiiksi ja teet tilaa siihen eteen, että on varaa nostaa. Vittu menee veneen alle. Vielä vaan ylöspäin, ihan kovasti souvat ylöspäin. Tulee vittu mukaan. Täytyy mennä vieläkin jalattariseen. Mikähän me tää? Onkohan tää koukkukala? Uskallettaanko me koukata? Tän tulla On niin iso, että mahtuuko saatana? En tiedä saako tuolla koukullakaan niin iso. Hirveä kala, kato. Vittu, ei se mahu tuohon haappiin. Pakko sen koukata tuohon. Pidä tonne rantaan. Pidä tonne rantaan. Ei on huonosti kiinnikin. Ei vittu mikä hai. On. 10 kilo menee hyppiin kekkuun rikki. Pääsikö tänne raksatuksi? Niin on. Titti. Sanoinko minä, että titti? Meni vähän väärin. Nyt meni kyllä. Eikä ihan vähän. Niin ne isot kalat ottaa siitä. Takavavat on kovia. Ei sitä mitään kuin jalattaisi. Oot kyllä välillä. Ai melkein. En mä pysty kun tänään semmoinen lähellä tossa, niin se kun lähtee tuossa moottorin takkaan, niin se on sit siinä. Tästä kauemmaksi melkein saa. Pakko se on istua. Kun tekis vielä jonkun veon tossa. Täältä. Ei se varmaan. Mut nyt pitää olla kyllä tarkkana. Et vasta venneeseen asti. Tulis Ei. Aika, ota haavilla.
Tänne päin haavi, tänne päin. Siinä on. Nyt vaan palikkaa. Nosta ylöspäin, minä annan vielä palikkaa tähän. Nosta tänne päästä. Anna vielä. Hyvä. Vittu! Ne on kyllä kovia jätkiä. Ihan oikeesti. Tommonen. Se on samanlainen. Isompi. Onhan se on 5-6 kiloa isompi tuo kala. Vittu. Rai. No niin, annetaan sulla tässä. Huhhuh. Se saa olla siinä. Ihan älytön. Nyt ranttaa. Sitten ihan hissun. Ihan iso kisu. Rai. Hei, nyt on prost, mä tuun. Vittu, minä tykkään tästä lajista jäämään tänne. Joo, kunhan minä tässä selviän tästä asiasta. Uroskala, minä sanoin, että uroskala. Rai. Jätkät kalan, halpis vapullaa. Ja tuollaisenkin pystyy vielä ottaa haavilla. Pystyy, ei oo mitään. Kahdesta koukusta kiinni, ei pahakkaa. Tää oli vittu vaan, mulla oli semmonen tunne tästä päivästä. Tämmönen päivä, vittu. Mitä? Tää on fiilislaji. Ihan oikein. Jos tunteita vittusta ei lähetä kallaan, kun tunteita vittu nyt tulee, niin sitten lähe. Niin, helvetti. Siinä on jätkille kalaa. On tää hirvetä riittää. Menee. Ihan älytön. Mä oon muuten rannassa. Nyt en puhu yhtään enemmän. Huhhuh. On tää huomaa. No on. Älä nosta ennen kuin Teemu tulee. Huhhuh. Saanko halata? Kimmolle. Näin. Huhhuh. Niin. Kahden kilon pitti. Tää on lämpöä. Tuosta tuli tästä mutkan jälkeen. Oli se ulkopuolella. Niin, se on paremmin pois. Täällä ei
Rai, sauna päällä. Se on 12-14 kiloa veikkaan minä. Ei sit täällä ole. On. Ei oo vielä selvitty sille. Vittu jalat tarisee vieläkin. Sano. Onneksi olkoon. Kyllä se on semmonen homma, tää on 3 ihme, kun tunnet pari huippulohimiestä. Kyllä. No, mitä täällä... Siellä sen puolella. Rai. Nosta pommaa. Hittu. Mikä? Minun mikä jotos vappu lie, 9 euron vappu. Tuosta mutkan taas. Niin. Oliko sinä vähän? On sitä matkaa. Siinä oli kallaa pinnassa, polski isoja. Ennen meitä ja meidän jälkeen saa. Ai. Se tehtiin sitä vähän isommaksi. Oletko nollannut? Ei saas tulee. Eikö se pitää nollata ihan kunnolla ja sitten laittaa? Se tekee sen muutaman kerran. Näytä mulle. Error. Niin painava on taas saatana, että meidän pitää paremmat saatana vaakat saa. Ei nämä ole. Otetaan tuonne päin. No niin, toisella. Kohta mennään leivakliikki. 11. Minä arvelin, että yli 11 kiloa oli. Tätä on vielä sauvan tarkka vailla sillä. Onko se kalankuva tässä? Oh. Oota. Annapas. Just sillä puolella os. Missä sulla on? Minä en voi ottaa, kun ei kestä tuolla. Nyt! No niin, nyt. 11 kiloa. 11. 11 kiloa. 11 4. Vittu, äsken koukku. Liikojaanut. Oho. Paremmaksi on paremmin. Ei vittu jää. Kommestiko se? Kommesti sousit. Ja niitä haavisit. Joo. No vittu onpa hyvä. Niin. Eka vähän mennättiin koukkuun ja näytti, että on niin iso, että me haavi ja sitten vaihdetaan haavi. Niin. Ehkä koukkuun sitä tummia. Voi vittu, tää onpa lempeä pyrsä. Tämä ei oo käynyt verkossa. Tuo oli virkeä kala. Aha. Tästä on veriettä. Ei kun ihan just saatiin. Ihan sekentti sitten. Nyt ruvetaan kuvailemaan ja laitetaan saatana bileet pystyyn. No ei vielä Ei vielä bileet pystyyn. Taas olla, että pitää se viinipanikka avaa. Tätä vielä jo hommiin. On se kyllä ihan uskomaton juttu. Mihinkään? Tuohon otti saatana tuohon. Tuo. Siihen just. Säälin kato, minä laittoin siihen uinit kohdalleen tuossa rannassa. Itse asiassa Reiniin nimissä oli vähän huono omatunto tosta. Ajattelin just, että rupesin vaihtamaan. Jos olisi 4 vapaa, niin vaihtaisin pois. Just puhuttiin noista perhoista. Niin, pitäis laittaa perhoon. Niin, perhoilla tulee tittejä. Niin, ei Sameri täytyy sanoakin, että me ei tarkoita tittejä. Kiviniemestä saat. Ei, kun tosta ihan... Matkalla. Niin. Eikö nuo näkihän nuo, että missä ne on? Niin. Ei kun ne tuli tähän rantaan, kun ne sai kato kaloja. Niin ne näki, että ne siinä veet.
Joo. On siinä Martillekin kallaa. Sinä kallaa. Nyt on sulla huustaa asti. Niin on. Ei tarvitse sitä mennä. Pitää tätä vähän kuvaa, että se olisi joku kiva, kun ottaisi yhteiskuvaat. Onko sillä miten kiirettä?